Niklas on taas 100 metriä korkeammalla kuin äskeisessä videossa. Katsotaan, miten hänelle nyt tällä erää käy. Sieltä hän tulee huimaa vauhtia. Hieno lento. Sattuko? Joka loppu mun lasku nyt. Kuinka kävi? Toimiiko kaikki raajat vielä? Lähti ilmatolta vähän. Lähtikö? Joo. Tarviiko kutsua sairaanhoito ihmisiä tänne vai? Mitä? Ja vittu se kamera. Siinähän nyt möyrii kuin koppakuoriainen konsanaan. Ja pulkka jäi niin kuin näette noin 2-3 metrin päähän. Että aikamoisen lennon Niklas tässä suoritti, että hän saanee kultamitalin näistä laskettelun olympialaisista. Mitä vittu se kamera? Mä en saa henkeä saatana.